Eikö nää semmonen asia mulla oli, että munkin tulee tällä Toyotalla aika paljon pyörittyä aina Turhan päivästä, että toi radio on päällä yötä päivää, niin se on toi Yleisradiokin saanut nyt sitten aikamoisen kansan tämmöstä kilpailevaa yritystä, nimittäin kaupalliset paikallisradiot. Tai kun vääntää meinaan aseman valittajilta, niin siellä tulee semmoista hölynpölyä meinaan joka puolelta, että ei oo yhtään tyhjää väliä tuossa noin. Mikä helvetti se on, että niitä mainoksia pitää tulla koko ajan ja joka asemalta. Jos ne mainostaa jotain hommasta on, niin sitten ne mainostaa sitä omaa asemaansa. Semmosta on ihan järjetöntä, mä nyt tiedän mikä asema mulla päällä on. On ihan ihmeellistä. Niin, ja sunnuntaipäivä. 4-5 kanavalta tulee pelkkää jääkiekkoa. Siellä jätkät huutaa äänikahena ja ainoa 7-0, 8-0, 9-0. Perkulan meinaa se mun laupunkti lähti tosta, kun viita suhi tuossa yhdessä risteyksessä tuossa jossain pellolla. En kuuntele radiookan enää. Näin no. Huvita yhtään mikään. Mä oon hiljaa. Joo, totta kai. Mä pistän heti aamulla. Joo, moidon. Ilenius. Joo. Skriivaa puhtaaksi nää, tässä aamulla saada lähteä. Alright. Rahapalkka 6 000 markkaa. Asuntoetu 2500. Joo. Autoetu 1500. Yhteensä 10 000 markkaa. Joo. Ennakkopidetyprosentti 30%, joten oikea 30%. Joten oikea ennakkopidetyksen määräys 30 000 markkaa. Ennakkopidetyksen toimii kuitenkin erehdyksestä. Vilenius! Seuraus palkanmaksu liian pienenä toimitettu pidätystä saadaan korjata ilman työntekijän suostumusta. Se on siinä.